No niin, taas mennään. Pelataan Kingdom of Hearts 1 PlayStation 2. Ja jos oikein olen laskenut, niin tämä on osa 5. Viime jaksossa päästiin lopultakin pois Destiny Islandilta tämmöiseen paikkaan kuin Traverse Town. Tavattiin uusia hahmoja, tuossa muun muassa Sid, joka lupaili, että jos, tai että mitä ikinä tuleekaan, jos ajaudun ongelmiin, niin hän voi auttaa. Myös viime jaksossa selvisi, tuolla muuten chesti toi ylhäällä, katsotaan kohta. Viime jaksossa selvisi, että Mikki oli häipynyt ja oli jättänyt Akulle ja Hessulle viestin, että menkää ja etsikään henkilö, jolla on avain. Ja sitten siinä oli mainittu sen lisäksi, että menkää Traverse Towniin. Siis tämä oli Mikille ja, tai Mikille, kun Akulle ja Hessulle. Että menkää Traverse Towniin. Etsikää Leon niminen henkilö. Ja hän osaa ohjata teitä eteenpäin. Ja tämä tapahtui ennen kuin me saatiin sen niin sanottu semmonen Keyblade. Eli avainmiekka. Joka itse asiassa on ihan jännittävää, että tosiaan. No, mä en tiedä miten nuo aikajanat nyt tossa sitten menee, mutta se on kuitenkin ilmiselvää, että Aku ja Hessu etsii mua. Ja me nyt vaan satuttiin päätymään. Niin, siis mä taistelin vielä. Mä oikein tiedän mitä itse asiassa tapahtui, mutta se meidän maailma jollain tapaa katosi ja mä jouduin tänne Traverse Towniin, mikä on vähän niinku uusi maailma. Ja täällä on paljon muitakin samanlaisia. Tai paljon muitakin henkilöitä, joilla on samanlainen kohtalo, että heidän oma kotimaailmansa on kadonnut ja he on jostain syystä joutunut just tänne. Mä en tiedä, onko tää Traverse Town jonkinlainen solmukohta. Mutta nyt kun ollaan tässä, niin katsotaan tuo. Pääsee tuonne. Yes. Open. Mithril Shard. Okei, okay, katsotaas. Eiku niin, se menee luultavasti tuolta Equipments-valikosta, että mitä me just saatiin. Ahaa, se ei ollut, kun mä ajattelin, että se olisi ollut joku. Hei, mitäs tässä lukee? Tää on Keybladeiksi, nää sitä kutsutaan. Tää on nimeltään Kingdom Key. The keychain draws out the Keyblade's true form and power. Okei, mutta mitä me saatiin äsken? Täällä, mikä tämä on? A mineral shard containing a rare metal. Used for item synthesis. No ehkä se tulee tai käy selväksi sitten myöhemmässä vaiheessa peliä, että mitä tuolla tehdään. Tää on ilmeisesti tää Traverse Town jollain tapaa jaettu niin kuin alueisiin, että me ollaan nyt tämmöisessä paikassa kuin First District, ensimmäinen alue. Mä en oikein keksinyt äkkiseltä, mikä on suomen sanalla district, mutta alue on oikein hyvä. Sitten tuolla oli toinen ja kolmas alue, joten potentiaalisesti isokin paikka tää. Ennen kuin tehdään mitään muuta, niin mulle tuli eilisen, no okei, joo mä pelasin eilen nelosjakson, eli. Mutta tuli edellisen jakson jälkeen mieleen, kun mä mietin, että mitä nämä oli, niin siis nämähän oli tosiaan moogleja. Ja mä taisin mainita, että oliko Final Fantasy 10-2 näitä. Ja kyllä olikin, oli itse asiassa 10. Ja jos on oikein käsittänyt, niin niitä on aika paljon aikaisemmassakin Final Fantasy. Ne on vähän niin kuin chocopoita, että niitä on niin kuin pitkin poikin Final Fantasy. Joo, mitähän me tehtäis ennen kuin lähdetään tuosta isosta ovesta etsimään Akua ja Hessua, niin
Käydään vielä katsomaan, että unohtuiko, jääkö meillä jotain katsomatta viime jaksossa. Seeing all of this town will take some time, Kuba. Especially for newcomers. Even if you can't go to certain areas now, you'll be able to go later. Mikähän, mihin tää ovi vie? Täälläkin taas näitä symboleita. Näitä mä ihmettelin jo, että mitä nää on. Okei, sinne ei saa mennä. En nyt taas muista mitä... Talk. This town has grown as people have lost their home worlds and come here. It's easy to get lost in such a big sprawling place, be careful. Aivan. No, ei tässä oikein muuta vaihtoehtoa kuin mennä tuolta isoista ovista. Mitäs mä hakkaan näitä laatikoita? Mietin, että voiko niiden sisällä olla jotain. Toisaalta mä kyllä haluaisin hajottaa, jos niistä jotain muuta hyötyy. Hei, tuolla on chesti. Wow, sinnehän me mennään. No. Toivottavasti mä en nyt just tehnyt niin, että mä hajotin sen laatikon, joka olisi pitänyt käyttää tähän. Tuskinpa. On tossa vielä ainakin yksi laatikko. Nonni. Se siitä sitten. Ei ihan ylety. Joo, kyllä pitäisi yksi laatikko olla lisää. Mitäs täällä on? Hei! Siinä on joku lukko. Examine. Looks like it's locked. Mm-hmm. Mullahan olisi avain. Itse asiassa. No okei, okay, se ei ihan toiminut niin. No, ehkä noit laatikot palautuu, jos me mennään sen muualle. Second district. Näistä saa tulla munnyä, eli valuuttaa. Come on!
Okei. Joo, siinä joku tyyppi kompastu. Siltä lähti sydän. Mä tiedän, että noin tummat hahmot, vaikka mitä kutsuin mölleiksi, niin tiedän, että ne on nimeltään Heartless, eli sydämettömät. Jotenkin se nyt liittyi siihen, se sydän äsken. Tuollakin just chesti. Ei, pääsekö näihin paikkoihin? Ei ainakaan tohon ei pääse. Eikä tohon. Nonni. Sekö ei meinaa tulla enää sieltä? No. Siinä. Nää on onneksi suht helppoa kyllä. Ei sinnekään ei pääse. Siellä on hotelli. Ehkä me mennään hotelliin katsoa. Löytyykö akujahessu? Sieltä löytyy akujahessu. Doesn't look like he's here. Keep looking. Ehkä kannattaisi mennä saman tien pois, mutta ei mennä ensin tutkailla. Ei tuohon ei pääse. Tää näyttää ovelta, joka voisi avata. Paitsi se on toistaiseksi lukossa. Entäs tää? Examine mitä? Niin se on vaan toi maalaus. Okei, tästä pääsee kans ulos. Mihinkään ne meni? Näitä nyt ainakin tuppaa tulemaan. No ainakin jotain tekemistä. Jännittävä nähdä sitten, että mä oletan, että tässä kuitenkin tulee kaikki uusia aseita ja asioita, mikä sitten vähän monipuolistaa tätä taistelua. Jatkossa siis. Mä en ole olevina aiku maagi, että mullahan ei ole mitään taikoika vielä käytössä. Tän mä tiedän, että mä maagi, mutta valkkasin sen Mystic-klassin. Ei älä vaan mene sinne. Joo, mennäs tonne alemmas. Taas on jossain. Oh, ei tullaan useampi.
Hass. Siihen lukittaa tosta. Ui, että level up. Kannattaa ihan nopea toi. Mikä levelinen mä nyt sitten olen? Mä olen level 6. Max HP:täkin on tullut enemmän sitten viime näkemä. Strengthia 9, defense 8. Eli tää näkyy nyt sitten mitä mulla on tällä hetkellä päällä. Ja itemit, okei. Okay. No niin, aika selkeä. En tässä nyt paljon mitään puhuttavaa kyllä tuttaan tämmöstä mätkimistä. Mä en tiedä, kolmas district. Mä en halus millään mennä sinne, kun se Hessu ja kumppanit oli täällä vielä. Tai ehkä ne on mennyt kans tonne. Toivottavasti ne on tulemassa noin hardless, että nyt tulee koko ajan vaan lisää, kun mä menen täällä edes takaisin. Dalmatialaisten koti. Sinnehän me mennään. Kato siellä. Not here either. This could take a while. Saa nähdä kohtaako... Mitä? 99 puppies were lost amid the chaos of the world destruction. Find them in various worlds. Wow. 99 dalmaa tai pentua on hukassa. Eli tää on selkeästi tämmönen koko pelin läpikulkeva tai läpileikkaava tämmönen tehtävä. Että niitä on piiloteltu sinne tänne. Aika klassinen. Onks täällä mitään mielenkiintoista? Olohuoneeseen. Okei, keittiö. Ei kun mikä toi ruokailuhuone. Tekemistä täällä vielä. Katsotaan vähän. Näkyykö mitään mielenkiintoista? Eipä oikein. Mistä mä tulin? Okei. Okay.
ehkä tää on enemmänkin semmoinen paikka, että sitten kun mä löydän niitä, niin sitten dalmatialaiset ilmestyy tänne ja tekee asioita. Ja sitten kujalle. Nonni. Muistan se pitää tietää. Yksi oli vielä jossain. Siellä. Tuolla on taas tommonen sydän. Okei, missä me ollaan? Hotel. Olihan niitä lisää. Näitä tuleekin paljon. Vieläkö niitä on? Siinä on yksi vielä. Ui, sieltä tuli taas jotain mukavaa. Noita juttuja, mitä käytetään joidenkin aseiden synteesointiin, vai mikä se nyt olikaan se sana? Synteesiin. Onks mä niinku nyt jo kolmannella districtillä? Mä tulin vähän siellä Dalmatialla talon kautta nyt sitten tietämättä tänne. Mä mietinkin, että vähän kummallisesti meni tää maailma täällä. Mitäs sieltä löytyy? Potion. Siinä olisi tässä paljon laatikoita. Ehkä pääsisikään tonne kiipeämään, mutta ennen kuin kiivetään, käydään ihan nopea takas täällä. En mä haluu hahmottaa, miten päin me ollaan nyt täällä. Okei. Tässä on joku kello. Tai siis ikoni. Ihan kun mun tähtäin olisi äsken lukittunut siihen, eikä näihin hahmoihin. Examine. Menee nopeasti noin. It's carving of a bell. There seems to be a big bell above the gizmo shop. Tuleeko tästä sama teksti? It's carving of a bell.
casts the Gizmo Sop spell across the square. Mitähän tästä kolmannesta sanotaan? It's carving off. There should be a bell on... Oho. There should be a bell on a Gizmo Sop's roof. Kun mä mietin, että pitääkö mun tota kelloa mennä kilauttaan, niin sitten Aku ja Hessu löytää mut. Mutta onko Gizmo Sop nytte? Siis toiko se on? Tuolla on muuten chesti ylhäällä. Mäs tästä ylös. Sisälle nyt ensin. Oi, sieltä taas. Läheltä piti. Where is he? Leon. Niin tosiaan etti Leoni eikä mua. Makes sense. Wow, mikäs paikka tää on. Hyppäs yllättää. Se voi olla, että ne oikeasti loppu. Joo. Sitten mun pitäisi ehkä... Jos voi painaa tämän nappia tuossa. Okei, no niin. Sitten mennään. Okei, nyt mä oon johonkin välitilaan.
Joo, täältä pääsee. Kind of wobbly. Guess I can't climb it now. Okei, eli ei pääsekään. Hypätään alas nyt sit vielä. Sitten kun mä oon nää tuhonnut, niin pitää ottaa pieni mietintätaulu, mihin tässä nyt ollaan oikein menossa. Okei, mietitäs hetki. Me tultiin tuolta. Tuossa on hotelli. Se, hetkonen, Third District oli täällä, eikö ollut? No, jos mä nyt kuitenkin pitää mennä sinne. Näyttääks tää koko ajan niinku mun... Tässä luki taas 114 munny. Onks se niinku se mitä paljon yhteensä? Missä mä joo? Tuo alhaallahan toi lukikin joo. Noni. Käydäs kattaa mitä täältä löytyy. Oho, se meni ihan vahingossa. Toivottavasti noin ei tunnettu uudestaan sitten. Joo. Jos vähän... Eiks tää niinku... No, käydään katsoa. Mitä täältä löytyy? Tyhjä talo. Laatikoita. Näyttää siltä, että kannattaa kiivetä. Eikö sinne? Mä en näköjään pääse. No. Ehkä tääkin on paikka, joka tulee myöhemmin oleelliseksi. Sen takia mä lukitan noin. Voisin tietty vaan tällä lailla mätkin näitä lähimpiä menemään ja... Tää vähän niinku kaikki damaken. Ehkä sekin voi olla vähän fiksu välillä. Sehän lähti.
Examine. There are cords sticking out of the pipe. I can see that. Is tää joku... Ei, mä ajattelin, että se on joku ovi, mutta ei se ollutkaan. Is tää... Hetkone. Okei, se on kiinni. Looks like it's locked. Näyttää pahaenteiseltä tämmönen... No onneksi se on kiinni. Mut täällähän ei paljon muuta ollutkaan. Eli pitääkö mun sit kuitenkin mennä takas tonne... ...aikaisempaan paikkaan. Oliks toi ylhäällä? Ei mut eiks me just tultu sieltä? Tultiin jo. Toi oli lukossa. Jaa. Paha mennä sanoa, että mihinkähän tässä pitäisi mennä. Onks tää mitään taloa, missä mä en oo käynyt? Näin kyllä ihan mä vähän luulen. Että täällä oli kuitenkin täällä Gizmo-shopissa. Eikö mä tässä, miksi mä tässä? Eikö se hotelli nimenomaan? Mä vähän luulen, että Gizmo-shopissa oli kuitenkin jotain. Ui, sä levelami. Hyvä. Strength on aina hyvästä. Ehkä ne alkaa sit tippumaan nopeammin noin. Niin menee joku 5 iskua. Aina yhtään. Yeah.
Oli ainakin kiinni. Jos mä heitän taas tonne. Sitten mä tästä kiipeän. No, menehän. Siellä on jotain, mä huomaan, siellä on takana asioita. Wow. Kappas vain. No mut ei tästä ole iloa mulla. Kuitenka... Nonni. Pahasti jumissa. Ei kun niin, taas mä tulin tänne. Tässä poispäin. Jos mä lähden ihan alkuun päin. Sekin auttaa välillä. Tässä kun vähän taistelista leveliä tai jotain. Eli takas tänne First Districtiin. Ainakin tää laatikko on palannut. Käydäs työntää se tohon alle ja katsotaan saataisko se. Chesti tuolta kaivettua. Eikö mukaan ylety? Come on. No. Myöhemmin. Nyt mä luulen, että on pakko kyllä mennä tänne tallentaa. Ollaanko me nyt sitten oikeasti heti tässä kohtaa jumissa? Kysytään, osaisiko tää sanoa jotain neuvoa? Still haven't found them. Keep your chin up. Take another look around the town. What do you need? Nothing. Okay. No, se oli semmonen pelisessio. Ei edetty kauheasti, mutta saatiin muutama leveli. Sekin on jotain. En tiedä, mihin mun olisi pitänyt mennä. Mutta ensi jaksossa sitten jatkuu jo. Nähdään, mitä siellä sitten tapahtuu. Mutta tässä kohtaa kiitos taas katsomisesta ja palataan ensi jaksossa.